Moi! Mun nimi on Laura ja mä ajattelin nyt tehdä tän vlogin esittelyvideon, kun mä oon sitä aika kauan aikonut tehdä ja nyt mä aion toteuttaa sen, kun mulla on aina jäänyt tää. Mä oon aika kauan halunnut aloittaa vlogin, tai mä oon nyt vuoden tai puolitoista kattonut niinku kaikkia vlogaajia ja sitten mä siitä innostuin, että mäkin haluaisin ehkä kokeilla. Ja mä ajattelin, että mä kertoisin 10 faktaa itsestäni, että te tietäisitte vähän jotakin minusta. Ja niin. Mun nimi on Laura, mä oon 16 vuotta, mä käyn lukion ykköstä ja mä asun Oulussa. Mulla on 2 marsua. Mun lempivlogaajia on Marie Veronika, Konaf, Mentaali Savuke ja mä katon kans PewDiePieta ja Cutie Pie Martsia. Mä kuuntelen sen, mun musiikkimaku vaihtelee tosi paljon. Nykyään mä kuuntelen enemmän semmoista Amaranthea ja Metallicaa ja sit mä saatan joku toinen päivä kuunnella Lady Gagaa ja kaikkia tämmöisiä poppibiisejä, että mulla on vähän semmonen laaja musiikkimaku. Mulla on poikaystävä ja me ollaan oltu 2 vuotta yhdessä. Mä tein elämäni virheen, kun mä leikkasin hiukset lyhyeksi, kun halusin vaaleanpunaiset hiukset. Nää ei oo ihan sellaiset niin kuin mä halusin, mutta on ainakin lähellä sitä. Mulla itellä ei oo vielä videokameraa eikä mitään. Mulla on nyt mun ukin kamera lainassa ja mä saatan joskus lainata kavereiden kameroita, koska mulla ei vielä ole omaa, mutta se on hankinnoissa. Mulla on pikkuveli ja pikkusisko. Siinä oli sitten faktat ja eikä mulla muuta ookaan, että tykkäilkää ja tilatkaa ihmisiä kanavaa, jos kiinnostuitte ja moikka!